No hyvää maanantaita kaikille ja tänään olisi tarkoitus käydä vähän DDoSin perusperiaatteita läpi ja heti videon alkuun sellainen varoitus, että vaikka nämä mun työkalut ilmestyykin nyt GitHubiin tämän videon aikoihin, periaatteessa Suomen rikoslain mukaan niin kaikkialle semmoisille servereille, mihin teillä ei ole lupaa niin serverin omistajalta tai sitten, että ottaa itse se serverin tyyli omistajia ja admineja ja niin poispäin, niin muille servereille hyökkääminen on rikos ja se koskee myöskin tätä DDoSia, koska sillä voi saada aika pahojakin asioita aikaa, jos tietää mitä tekee, on tarpeeksi laskentatehoa alla. Mutta ei siitä sen enempää. Mä oon tätä varten tosiaan rakentanut kaksi tämmöistä ratkaisua. Toinen on tämmönen kuin, mikäs tän nimi nyt olikaan, Payload Spammeri, taas tämmöisellä hienolla logolla. Ja sen idea on tosiaan generoida semmosia paketteja HTTP-serverille, joita sitten lähetetään aggressiivisesti. Ja tämän DDoSian tarkoitus on juurikin niin, että me lähetetään roinaa sinne serverille semmoiseen tahtiin, että se serverin infrastruktuuri kuormittuu, laskentatehot hyytyy ja YMS ja sillä keinoilla saadaan sitten niin blokattua niiltä palvelut menemään. Ja näitähän on nähty lehdissä välillä, että porukka tekee isolla pottiarmeijoilla silleen, että kaatelee tyyliin jotain isompia palveluntuottajia ja sitten näille haittaantuu liikekonseptit ja sitten sen perään niin vaaditaan jotain lunnaita tai ihan vaan feimiä tai muuten menemään, mutta meillä on tässä nyt ihan tarkoitus silleen, että testataan, että miltä tämä näyttää niin konseptuaalisesti ja miten siltä voisi tosiaan vähän puolustautua. Ja laitetaan tämä ensimmäisenä tämä meidän serveri tulille, eli tämä on tämmöinen Golangilla rakennettu ihan tämmöinen perus HTTP-serverin ratkaisu, minkä tarkoitus on niinku kuunnella requesteja ja ottaa selville niiden IP:itä. Ja tässä on niinku sellaista metodiikkaa ympärillä, että samalla niin tää konseptuaalisella tasolla vähän niinku käsittelee semmoista listaa, että onko täällä jotain pännejä niillä IP:illä, jota meille lähettää sitä roinaa, ja sitten pännäilee myös niitä sen mukaan, että paljonko sieltä tulee näitä requesteja, ja mä lätkäsen nyt sillä tavalla, että mä laitan meidän limitin sillä tavalla, että niitä voi tehdä periaatteessa niinku loputtomasti per sekunti, ja ei muuten sitten lyödään serveriä tulille ja katsotaan sitten miltä se näyttää täällä itse terminaalin päässä, eli laitetaan go run ja server.go. Ja nyt Windows kysyy, että annetaanko luvat, ja kyllähän me annetaan nyt tässä tapauksessa. Ja nyt meillä on portti 8080 kuuntelussa, jos me katsotaan vielä sitten tällä meidän port snoopilla niin menemään, että onko 8080 auki, niin sehän on auki. Ja sen perään niin vilkassaanpas Postmanilla, mikä on muuten suosittelen lämpimästi työkaluna ihan mielettömän hyvä kehityskäyttöön. Ja katsotaan, niin meillä on 8080 se liikenne, niin laitetaan sinne menemään raakadataa, että hip hei. Ja sinne lähti hip hei. Ja se logi tallentui myös onnistuneesti. Ja tässä on niin lähinnä, että miksei se tallentuisi onnistuneesti, niin sehän riippuu ihan täysin tästä tiedoston kirjoitusluvista, mutta meillä on tässä koneella admin-oikeudet, niin ei pitäisi tuottaa vaivaa. Me katsotaan sitten cat log.txt, niin sinne on tullut niin suurin piirtein näihin kelloaikoihin bodilla hip hei, tämmönen requesti. Ja tehdäänpä sitten sillä viisi, että kun meillä on nyt tää serveri täällä juoksee, niin laitetaan tää meidän hieno stressitesteri käyntiin. Elikkä katsotaan vähän, elikkä helppii tästä menemään. Mä laitan pikkusen isommalle, niin nähdään. Täällä on sillä viisi, että siellä määritetään, että mitä se sisältää se payload, että rakennetaan sillä tavalla, että tässä on kaksi vaihtoehtoa. Joko me annetaan pelkkä koko, jolloin se generoi sen niin kilobittimäärän edestä A-kirjaimia.
mitä me sille syötetään. Ja taas sitten, niin mikäli se taas meillä on se stringi, niin me generoidaan sitä stringiä loputtomasti sen kilobittimäärän verran, mitä niin syötetään tähän menemään. Ja sitten ilman hostiahan tämä ei pyöri, että huola annetaan hosti. Ja sitten me voidaan määrittää intervalli, että menneekö tämä millisekunteilla vai mikrosekunneilla. Ja mikrosekunteja en suosittele kokeilee heti alkuun, koska se saattaa vähän spämmätä pikkasen liiankin lujaa. Ja varsinkin jos sä teet silleen, että sulla on remotena palvelin, niin sulla voi tulla vähän ISPn kanssa ongelmia siinä vaiheessa. Et mä suosittelen aloittaa kevyesti ja sitten laittaa vähän kierroksia lisää, jos alkaa näyttää varmalta ja silleen. Mutta taas sitten tietenkin liian pieni testimäärä ei kuormita yhtään mitään. Mutta tehdäänpäs tällä viisiin, että me laitetaan tähän stressitesteriin niin viestiksi vaikka, no viimeksi käytettiin tervehdystä, niin laitetaanko nyt vaikka, että morjentes. Ja hostina on tää localhost 8080. Koko on nyt 1 megabitin, eli 1024 kilobittiä. Ja sitten time windowiksi laitetaan vaikka se sekunti nyt näin alkuun. Ja nyt näkyy, niin sinne alkaa spämmääntyä näitä morjenttisia ja täällä näytetään, että response status on 200 eli OK. Niin se joka sekunnin välein lähettää tuossa läjän morjentteksia sinne ja nyt kun me katkassaan tämä ketju ja katsotaan logista, niin sinne on tullut aika monta morjenttesta menemään. Ja jos me halutaan joku lyhyt viesti tänne laittaa, niin sekin onnistuu, että jos me laitetaan vaikka 10 sekuntia ajaksi ja laitetaan 7 kilobittiä sinne mitaksi ja laitetaan se tonne samaan osoitteeseen ja näin, niin ja nyt sitten katsotaan logista viimeisin insertti, niin sinne on äskettäin tullut tän näköinen requesti ja tämähän on sitten sillä viisi, että jos me lyödään tänne kierroksiin ihan hirveänä menemään, että sanotaan nyt vaikka, että me lyödään 10 millisekunnin välein megabitin kokoinen dataa ja sinne laitetaan vaikka että pöks, niin tää lähtee aika aggressiivisesti ja nyt kun me katsotaan tuolla serverin puolella tätä, niin siellä pöksitään ja aika lujaakin serveri 8080 porttia menemään ja mä nyt katkaisen tän ja sillä mutta tää kuten näkyy, niin ei tää nyt vielä silleen resursseja niin hirveästi kuormita. Mut sitten jos me lähdetään tästä lisäämään tarpeeksi pitkää kierroksia, niin jossain vaiheessa voi olla, että mulla kaatuu nämä niin nauhoitukset ja kaikki muut samaan aikaan, että tän näköistä roinaa se on. Ja tosiaan sitten vielä kun otetaan huomioon, että tässä ei ole internet-trafiikkiä välissä, että jos me ajatellaan, että me tätä tehtäisiin jollekin remote-serverille ja vielä usean botin, että meillä olisi vaikka 2000 bottia alla, niin se stressi alkaa menemään niin moninkertaiseksi, että loppujen lopuksi niin siitä palvelun tuottamisesta ei tule mitään. Ja sitten on isot liikevoittovahingot sille, joka siellä on taustalla. Mutta aletaan miettiä sitten, että millä tavalla me tätä ehkäissään. Mä laitan ton serveri hetkeksi nurin ja resetoin ton login, joka on muuten kivasti paisunut. Jos me katsotaan Golem Projects ja sitten tuo Payload Listeneristä ja sit katsotaan ton login. Menee pikkusen aikaa niin ladata se. Ja on muuten pikkasen generoitunut mittaakin tälle logille. Niin katsotaan sitten, että se on 179 216 kilobittiä. Niinku pelkkää logidataa.
Niin yksi mitä mä kanssa suosittelen tekemään, että kannattaa jonkinlainen limitteri laittaa siitä noihin lokeihin, koska se äkkiä täyttää serveritilat tämmönen roina. Niin mielellään laittaa silleen vaikka limitti siihen, että paljonko se podi saa olla mitaltansa, ettei tuu sit tämmöstä, koska siis tää on, niinku voit kuvitella, että jos tää tämmöstä tahtia, mitä mä tein muutamassa sekunnissa dataa tonne serverille, niin se ruuhkautuu pelkkä kovalevytila ja hirveätä vauhtia. Mutta teletoijan taas tää logi ja tehdään niin, että clear. Ja nyt me mennään sitten konfaileen tätä meidän serveriä ja täällä nyt otetaan tää limitti sillä tavalla, että me annetaan käyttäjälle 4 requestia per sekunti. Ja jos se ei jos se menee käytännössä ton limitin ulkopuolelle, niin sitten meidän banlisti alkaa reagoimaan ja meillä on nyt sillä, että bannin mitaksi laitetaan 1 minuutti. Ja sen voi laittaa ihan suosiolla pidemmänkin aikaa. Et monissa palveluissa niin se on tosi herkällä se triggeri ja ihan ymmärrettävistä syistä. Ja sit justiinsa, että se jäähyaika, niin mä sanon, että 3 minuuttiakaan ei ole niinku ollenkaan paha. Ja jos haluaa niinku oikein heittäytyy hankalaksi, niin se kannattaa aina vähän niinku sen palvelun vaatimusten kanssa mitottaa menemään. Mutta mä nyt demonstraation vuoksi laitan minuutin. Ja tässä on samalla semmonen konsepti kuin Mutex, josta mä laitan tuohon descriptioniin niin linkkejä menemään, niin kannattaa tutkia sitä. Se on hirveän hyvä niinku tapa suojella näitä jaettuja resursseja, mitä on näiden välillä. Et meillä on esimerkiksi tämä bandlisti on Mutex-logilla. Ja muuten tässä on sillä viisi, että tässä on, meillä on tämmönen funktio, mikä nauhoittaa logeja, sitten meillä on funktio, mikä yksinkertaisella metodiikalla hakkee IP:n, että vähän niinku se ottaa headereistä sen selville. Ja sitten bännille oma, jossa on just sitten tää mutex-lokki. Ja sitten niin, tää is-banned on booleani, ja tää reagoi sillä tavalla, että mikäli tää aika, mikä on niinku määritetty tuolla ban durationissa, niin mikäli se tulee täyteen, niin sen jälkeen se automaattisesti poistaa sen bännin menemään. Ja sitten muuten tässä on tämmöistä perusrequestin käsittely IP-osoitteen perusteella ja sitten handleria, että minkälaisia responsseja sieltä HTTPn päädystä tulee. Että esimerkiksi tässä on just tämä, että peruspostit on vaan sallittu. Me voidaan myöhemmin lisätä tähän gettikin, jos me halutaan, koska silläkin voidaan DDoSsa tai ihan menemään. Ja sitten muuten on tässä tällainen, että tää kaivaa tuolla get IP:llä ton käyttäjä IP:n, sitten tarkistaa onko se bännit, ja jos se on bännätty, niin siinä tapauksessa se heittää tämän perus, oliko se nyt 403 niin forbidden vastauksen sieltä tulemaan, ja niin sitten muuten on tällä viisi, että jos on liian monta requestia, niin se antaa too many requests responssin sieltä menemään. Ja sitten muuten se, että se yrittää lukea niiden requestien podeja, ja mikäli se onnistuu siinä, niin se sitten tekee nämä, että se nauhoittaa tonne log.txt ton datan, ja sitten siinä muuten sillä, että se printtaa sen käytännössä serverin päätyy, että minkälainen requesti sieltä on tullut ja näin poispäin. Ja me niin se sitten juoksutetaan tätä kaikkea menemään. Tämmönen hyvin yksinkertainen, mutta hyvä silleen demonstroimaan tätä, että miten tää toimii. Ja nyt kun me ollaan laitettu tähän serveriin nämä limitit sillä tavalla, että on tosiaan 4 per sekunti on rajoite, ja nyt laitetaan serveri tulille, tästä lähtee taas. Ja nyt me otetaan tämän stressitesteri käyttöön ja yritetään samaa temppua mitä äskettäin. Niin huppista keikkaa. Elikkä se kerkesi juurikin lähettää sen 4 ja sen jälkeen iski 429 päälle. Elikkä too many requests. Ja sen jälkeen se on sitten forbidden, eli ollaan nyt sitten pännillä sen minuutin ajan. Ja mä nyt en tässä rupea sitä minuuttia venaamaan, että me voidaan taas demonstroida se, että miltä tää näyttää sitten sen jälkeen, mutta tää se on se perusperiaate ja se on hyvin yksinkertaisella pienellä koodilla hoidettu menemään. Et mä jätän tästä tosiaan sourcet tonne GitHubiin ja samaten myöskin tuon stressitestityökalun, mitä voidaan vapaasti
source on vapaa, sitä saa levittää, sitä saa muokata, sitä saa ihan mitä tahansa, että jos nyt tuntuu siltä, niin heittää vaikka joku kreditit jossain, mutta aivan yksi hailee, että siitä vaan. Ja tosiaan muuten sitten niin tästä mihin suuntaan tästä voi sitten lähteä, niin totta kai me voidaan esimerkiksi, no totta kai pitää niinku käyttää ja hallintaa ja tällaista, niin sehän on yksi tapa, mutta ei se hirveänä tätä DDoS-saamista estä, että mutta sillä, että muuten niin serveri-infrallisesti, jos katsotaan, että mitkä on semmoisia tapoja, millä tavalla tätä DDoSia voidaan ehkäistä, niin sitä on tietenkin yksi problematiikka, mikä tässä tulee vastaus, että jos tulee pottiarmeijoita tai tämmöisiä, niin miten sitten niitä handlataan. Ja se on sitten esimerkiksi tämän lisäksi, jos hyvä olla sitten jonkinlainen tämmöinen logitietokanta siitä, että mistä niitä requesteja on tullut. Ja jos tapahtuu, niin kuin sanotaan, että näitä pännejä alkaa tulemaan useampikin kuin yksi tai kaksi, niin muutaman 10 minuutin sisällä, niin siinä vaiheessa niin voi laittaa ihan pernapänniä menemään, että laitetaan sitten pysyvästi pänneille kaveria. Ja sekin on sillä, että ei se ole niin kauhean monimutkaista se koodin kirjoittaminen sit niihinkään. Että tää voi tuntua alkuun vähän silleen haastavalta, mutta ei tää nyt silleen loppupeleissä ole. Että tässä on muutama konsepti, mikä opetella ja silleen, mutta ihan tälleen perusperiaatteellisesti niin ei tällä montaa sivua tätä koodia ole menemään, mutta eipä siinä muuten tällä kertaa, että toivottavasti tästä nyt jää jotain käteen ja kiitoksia tykkäyksistä videossa, tykätkää, jakakaa, tilatkaa kanava ja ei muuta kuin erittäin rauhallista päivänjatkoa kaikille.